Arvoisat juhlavieraat, hyvät naiset ja herrat, äidit ja lapset, herrat ja narrit, velit ja sisaret, tervetuloa tänne juhlistamaan 100 vuotta sitten tälle Nihattulan mäelle rakennettiin Luojan armosta kirkon sijaan koulu. Ja nyt haluan kutsua teidät juhlimaan 100-vuotiaan koulun avajaisia Herran vuonna 1902. Tervetuloa. Siinä on naru kiinni sen. Kato nyt siitä keskeltä, että näet niin. Eihän meillä ole sellaiseen varaa. Ja kuka se työt sitten tekee? Sellaisia kaupunki makean elämän ja pystyvät ja laittuvat taloudellisen jälkeen. No joko se on se työläisten hapatus levinnyt tällekin kylälle asti. No, saatiinhan me sentään tämä koulurakennus tänne meidän maille. Vaikka kyllä sitä työtä on piisannut noiden kasavoittenkin majoittamisessa ja ruokkimisessa ja varsinkin siinä juottamisessa. Mutta kyllä minä sen kirkonkin olisin mielelläni tänne meidän mäelle rakennuttanut. Älkäähän nyt vanha emäntä. Kyllähän meidänkin kylällä täytyy koulua käydä. Muutenkin kuin vain rippikouluun pyrkimistä varten. Ajatella, jos meidänkin kylälle saataisiin oikea ylioppilas. Ai se olisi hienoa. Olisi muutakin kuin noita juoppoja kasakoita. Minä olen niitä kapioita. Это школа, так школа. Это школа, это школа. Большая, красивая. Красивая школа. Ruski soltaa, tänne päin, tänne päin. Iti suttaa, iti suttaa. Paloviinaa, hyvää paloviinaa. Mitä paloviina? Mitä se on? Paloviina, Paloviina, paloviina. Kunnon viina. Vodka! Я если спусти! Я понимаю. Это что? Сейчас, выпьем. Давай, что школу? За школу, стой. Koululle, koululle. Koululle otetaan. Teille myös kyläläiset onnittelut tästä hienosta koulusta. Kiitos.
Niitä. Viinaa. Ja toi viina. Tässä kuuluu. Aina. No, sanoin vasta škole. Kyllä, se ainakin 100 vuotta vielä kestää tää koulu. Vasta iis. Vasta roolia. Замечательная водочка своя. Еще попить. Ну, ходить надо. Дай. Teidänkin olisi aika jättää joutavat puukanne ja ryhtyä hieman sivistämään itseänne. Tänne Nihattulan kylään on saatu uusi koulurakennus ja minä luulen, että se voisi johtaa teitäkin hieman ylöspäin sekä viisaudessa että Jumalan pelossa. Nimeni olen Alma Aaltoila ja olen tämän koulun uusi opettaja. Olen saanut mieluisaksi tehtäviksi toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tämän Nihattulan koulun uuteen vihjaistilaisuuteen. Kuten varmasti tiedätte, kylälänne on käyty kiertokoulua aiemmin ja 4 viime vuoden ajan koulu on saanut vuokratilan Torkkolan talossa. Kuitenkin jokainen itseään kunnioittava kylä ansaitsee oman koulurakennuksen, joka osoittaa kyläläisten uskoa sivistyksen ja koulutuksen tarpeellisuudesta. Näin myös täällä Nihattulassa viime vuonna 1901 valittu komitea rakennutti tämän upean koulutalon meille. Kiitos teille komitean jäsenet, pastori Tuika Molin, rustilallinen Kalle Hakola ja taloudelliset Nestori Mattila ja Heikki Torkkola. Niistä viisaista päätöksistä, että saimme tämän koulun tänne. Kiitos myös rakennusmestari Johannes Saksenille työn toteuttamisesta. Siitä, että koulumme sijaitsee näin upealla paikalla Arvijärven kupeessa, saamme kiittää maanviljelijä Kalle Hakolaa ja hänen vaimoaan Annaa, joka on lahjoittanut tämän pelin tätä tarkoitusta varten. Nyt onkin siis enää kysymys siitä, että te vanhemmat ymmärrätte velvollisuutenne lapsianne kohtaan. Sillä se kansan jäsen, joka jää tätä sivistystä vaille, jonka suurin osa itselleen hankkii, tulee auttamattomasti jäämään yhteiskunnan alhaisimmille portaille, eikä sieltä useinkaan myöhempien ponnisteluiden avulla pysty enää nousemaan toiselle tasolle. Näin vanhempien välinen pitämättömyys lasten koulutukseen tulee olemaan lapsille raskas taakka läpi koko hänen elämänsä. Toivonkin näkeväni kaikki kylän lapset tulevaisuudessa aapiskukon ääressä tässä koulussa. Tervetuloa. Saamme tähän vihjaistilaisuuteen tervehdykset tulevaisuudesta vuodelta 2002 johtaja Pekka Oskinen. Hyvä juhlaväki. Aikakone on siirtänyt meidät nyt 100 vuotta eteenpäin, niin kuin tuossa todettiin, niin vuoteen 2002. Meillä tänä vuonna itse kullakin on kaiken maailman ongelmia. Kuka minkäkin asian vuoksi potee ahdistusta, kuka masennusta ja kuka mitäkin. Onneksi kuitenkaan ei ole niin kuin vuonna 1780, kun piispa Hartman piti piispan tarkastusta Hattulan seurakunnassa ja tarkastuksen yhteydessä kirjattiin muun muassa seuraavaa. Takajärven Siiroisilta kotoisin oleva Eerikki Huomaanpoika merkittiin niin sanottujen jäykkälukijoiden joukkoon. En tiedä millaista ahdistusta ja
pahoinvointi ja tämän kaltaiset kirjaukset siihen aikaan kansalaisissa aiheutti. Ei tiedä, voi olla, että jos tuli merkityksi hyvä lukijaksi, niin voi olla, että olo oli sitten huomattavasti parempi. Kansanopetuksen perustaksi annettiin vuonna 1866 kansakouluasetus. Ja käytännössä katsoen tämä mullisti koko sen aikaisen koulun käynnin. Ihattulan koulun rehtori, koulun opettajat ja muu henkilökunta, tietysti oppilaat ja Ihattulan kyläläiset. Ihattulan kunnan ja tietysti myös omasta puolestani esitän teille onnen toivotukset ja samalla kiitän arvokkaasta ja tuloksellisesta työstä. Työn tuloa myöskin tuleviksi vuosisadoiksi. Ja tästä aikamatkasta muistoksi minä pyydän, että sivistystoimenjohtaja Timo Laine saapuu tänne eteen. Minä pyydän, että koulun rehtori ottaa vastaan hattulalaisen taiteilijan Mikko Mikkolan teoksen, joka kuvaa Lepaa-Pirkkaa. Hyvä juhlakansa, terveiset tulevaisuudesta jatkuvat. Puoli vuosisataa tämän päivämäärän jälkeen miesten koulu syntyi tähän naapuriin. Sotaväki on pitkiä aikoja harjoitellut tässä lähialueella, mutta varsinaisesti panssariprikaati syntyi vasta sotien jälkeen. Tänä kesänä juhlitaan sodan aikana perustetun panssaridivisionan 60-vuotisia perinteitä tuossa Karvannummella, ja kaikki kyläläiset ovat tervetulleita seuraamaan tapahtumia 28.6. tuossa panssariprikaatin alueella. Suomen koululaitos on viimeaikaisissa tutkimuksissa, kansainvälisissä tutkimuksissa saanut mainetta korkealaatuisesta ja tasaisesta tuloksesta. Näissä mittauksissa ei arvioitu sitä, mitä Ihattulan koulu edustaa. Tuttua, turvallista mahdollisuutta aloittaa koulu lähellä kotia. Toivottavasti valtiovalta ja koululaitos takaa mahdollisimman monelle suomalaiselle jatkossakin mahdollisuuden aloittaa opintiensä mahdollisimman lähellä kotia tutussa turvallisessa ympäristössä. Toivotan teille kaikille Ihattulan koululle hyvää juhlapäivää ja turvallista tulevaisuutta. Hattulan seurakunnan tervehdyksen on pastori Janne Karkeinen. Arvoisa juhlaväki, koulun entinen henkilökunta, oppilaat sekä nykyiset oppilaat ja henkilökunta ja hyvät kyläläiset. Tietyllä tapaa kasvatuksen asia on yhteinen sekä koululle että kirkolle. Meidän kirkon kasvatusteeman nimi on ollut Kaste kantaa ja kasvatus kannattaa. Tiedämme, että monen tutkimuksen mukaan suomalainen yhteiskunta on kovenemassa ja eriarvoistumassa. Se näkyy kaikkien ikäluokkien kohdalla, mutta erityisen hälyttävä tilanne on lasten ja nuorten keskuudessa. Yhteiskunnan kestävä kehitys riippuu paljon
sen eettisistä tekijöistä. Haluan ojentaa seurakunnan vaatimattomana lahjana tämmöisen kirjalahjan. Toivottavasti nämä musiikilliset kirjat sitten löytävät täällä paikkansa ja lasten kasvatus jatkuu ja toteutuu hyvällä tavalla, kuten tämä kisa. On vapaan sanan aika ja varmaan joillain teistä vielä on halu päästä tänne puhumaan asioista. Ja arvoisa juhlaväki, haluan lausua kaikkien koulupiiriläisten puolesta parhaimmat onnittelut 100-vuotiaalle koululle. Tänään maineikkaan koulumme täyttäessä 100 vuotta haluamme me koulupiiriläiset tuoda tähän juhlaan keräämämme lahjoituksen koulun oppilaiden stipendeihin ja muihin aktiviteetteihin käytettäväksi. Keräyksemme tuotti 700 euroa ja lahjoittajia oli 87. Ennen keräyksen luovutusta haluan kiittää kaikkia lahjoittajia sekä keräyksen suorittajia. Pyydänkin koulun johtajaa Seppo Kopraa vastaanottamaan tämän lahjoituksen. kiitoksia teille kaikille tervehdyksistä ja kiitoksia teille kyläläiset erikoisesti tästä laajasta, joka täydellisesti yllätti meidät koulun opettajat. Me emme olleet tästä millään lailla tietoisia tästä asiasta. Suuri kiitos teille kaikille. Ja me jatkamme vapaata sanaa. Olkaa hyvät. Hyvää päivää. Kaikki tutut ja tuntemattomat. Ja vallankin ne koulukaverit silloin. Tähän aika sitten, vuosimallia 37. Ja tämmönen kakkarainen sitä on tullut Toivosen Markusta. Terve vaan ja tulkaa moikkaamaan. Minä en aina kaikkia muista. On tullut kierrettyä niin paljon. Ja tämäkin on vähän jo tällainen mutera. Tai se on ollut aina. Ja siitä mä oon varmaan saanut karttakeppiä muun muassa Aaltoivalta. Kiitos vaan. Ihana päivä. Kaikkea kaunista ja hyvää teille. Koko Kopulalle. Ja ajattelin, että on se hienoa, kun täällä on vielä koulu. Se oli minulle yllätys. Onnea vaan. Ja sitten minulla on, haluaisin opettajia kiittää kaikista. Aaltoila, Santsen, Kant ja Taas vuotta vanhempi, kätevämpi ja pätevämpi. Haluamme tuoda Rahkoilan kyläkoululta onnittelut toiselle vanhukselle, joka varmasti tästä sen nuortuu. Ja ettei ihan hiljasta olisi koululla kesäaikaan, niin tässä vielä lisämajosta Arvoisa juhlayleisö, hyvät ystävät. Minä olin opettajana tuolla Piellavedellä 50-luvulla. Ja huomasin lehdestä onneksi, että täällä Nihattolassa oli 2 opettajan virkaa auki. Ja silloin minä tietenkin hain tänne, koska tämä oli
ei nyt niin kovin tuttu paikka, mutta olin kuitenkin Hämeenlinnasta kotoista, taikka Hämeenlinnassa asuin. Tiesin nämä kauniit maisemat ja pääsin tänne sitten opettajaksi 56. Tänne tuli samaan aikaan opettajaksi myöskin Sylvi Viljanen. Ja täällä oli ennestään opettajina Roini von Sansen, Torsti Viljanen ja Ilmi Kanto. Tämä koulu oli suurehkokoulu, kunnan suurimpia kouluja. Täällä oli noin 150 oppilasta. Ihan tarkkaan lukua en muista. Ja hyvää päivää, oppilaat. Helmi ja Lauri, meillä on tänään laskua. Tänä keväänä teille laitettiin 15 kappaa pernaa maahan. Syksyllä te saatte jokaisesta pernasta 10 uutta pernaa. Kuinka paljon pernaa teillä on syksyllä? Lauri. Laitetaan isoja. Helmi. Oikein. Mitäs Lauri sai? Oikein, oikein hyvä molemmat. Saatte alkaa piirustaa tauluihin. Eila ja Sakari, me aloitamme laskennon tunnin. Eila, sinä keräsit äitienpäiväksi 70 valkovuokkoa, toit niistä puolet koululle ja äidille annoit loput. Kuinka paljon äiti sai? Ja Sakari,
3 tusinaa nappeja maksaa 90 markkaa. Kuinka paljon maksaa 1 tusina ja kuinka paljon maksaa 1 nappi? Eila. Lasku oli Eila kyllä ihan oikein, mutta muista äiti. Entäs Sakari? Hyvin sujuu, sehän taas katsoo, hyvin helppoja. Toivottavasti ei ikinä tarvitse opetella mitään muuta rahoja. Niin, tosiaan nappeja maksaa 30 markkaa. Ja yhden napin hinnaksi tulee 30 ja noin 12. Niin paljon tekee kuin 2 markkaa ja 50 penniä. Sakari, lasku oli ihan oikein, mutta mitä niistä uusista rahoista tulee, niin tästä maailmastahan ei koskaan tiedä. Joni ja Niko, aloitetaanpas matematiikan tunti. Menkää internettiin ja ottakaapas selvää, mikä on Nokian kurssi tänä päivänä ja laskekaa montako Nokian osaketta saisimme 1000 eurolla. Kyllä nämä koulukoneet ihan riittäviä ovat meidän käyttöön. Ja koettakaapa nyt siellä selvitä, ettei minun tarvitse tulla korjaamaan, kun ne kurssit ovat vähän vielä itsellä kesken. No sehän on mukavaa kuulla. Ja nyt me lopuksi sitten laulammekin kaikki yhdessä sellaisen laulun, jota aikoinaan Torsti Viljanen laulatti kovasti oppilailleen. Ja toivon, että myös yleisö tulette mukaan tähän meille kaikille tuttuun lauluun, joka tuntee nimen Nihattulan koulumarssi. Meidän oma koulu on tiedon, taidon, hengen valta, täältä nouskoon voittoon. Korkealle koroitamme koulukallis piirisi. Meillä on usko hyvän voittoon, valon valla meidän on. Meillä on usko hyvän voittoon, valon valla meidän on. Nuoret nousee aamun voittoon, vastus mikä tulkoon. Siuna luoja kouluamme, muuten voimat heikot on. Kun mä suljen koulun tursen, lähden maailman avaraan. Kun mä suljen koulun tursen, lähden maailman avaraan. Muistan kalliin opetuksen, muut jos jääkin unholaan. Tietotaito katoaapi, rakkaus ei konsanaan. Elikkä minun nimeni on Elsa Hokas ja olen 12-vuotias ja käyn tällä hetkellä täällä 5. luokkaa. Ja isoisäni, pappani, on kotoisin Kupilan talosta ja itse asun tuossa Harjun päällä. Joo, ja minun nimeni on Heikki Kupila. Niin, minun nimeni on Heikki Kupila ja olen vähän yli 60 vuotta vanha. Myös kotoisin tuolta Arjärven toiselta Västeråelta. Tarkoitus oli, että Sakari olisi tähän tullut puhumaan, mutta hän on nyt poissa matkalla. Minä otin hänen tehtävänsä sinne. Ja sen verran tähän aluksi voi sanoa, että koulunkäynti oli yllätyksiä tähän aikanaan. Ja suuri yllätys oli nytkin, kun luin tuosta ohjelmasta, tämä on juhlapuhe. Mutta ilmeisesti tarkoitus oli muistella koulunkäyntiä 50 vuotta sitten ja nykypäivänä. Se haastattelee meitä, eli kun vastata ja muistella. Jos olisin ennakkoon kertonut, että tämä on juhlapuhe, niin mä tiesin, että Heikki, sinä et olisi kuinka suostunut tähän. Kertokaapa lyhyesti, minkälaisia ovat koulumatkat teidän omassa lapsuudessanne? No, kun minä itse kerran asun noin lähellä, niin mun ei tarvitse kuin
juosta tuohon koulun pihaan, mutta kaikki, jotka tulevat tuolta Männistöstä tai leiriltä, niin tulevat kesäisin pyörillä, mutta talvella tulee suurin osa kelkoilla ja joskus jopa pulkallakin laskevat mäkeä alas. Ja joo, 50 vuotta sitten tilanne oli lähes samantapainen, mutta selvä poikkeus oli se, että ainakin pyöriä silloin en ollut. Tai jonkin verran oli, mutta ei minä kyllä koulussa ollut. Kävellä tultiin kesäisin ja talvella tietysti suksia. Olisi näitä jyrkkiä hinteitä, kun piti mennä ylös ja alas. Voiset tuntiin ja toisi vesi. Mäki ylös tunnilla. Kun tämä juhla on liikkunut menneisyydessä ja osin myös tulevaisuudessa, niin toivon vielä molemmilta ajatuksen tulevaisuudesta. Eli sellainen ajatus, jonka haluaisitte ja haluatte sanoa tälle juhlayleisölle. Jaa, tämä nyt en ole tätä sen kummemmin miettinyt, mutta jos ajattelee tämmöistä yleistä maailman menoa, niin kyllähän suuret myllerrykset tässä talouselämässä on ymmärtääkseni tapahtunut ja varmasti kehitystä tapahtuu edelleenkin ja voisin kuvitella, että tämmöinen tietotekniikan kehittyminen jatkuu edelleen voimakkaana, vaikka nyt on tullut tämmöinen lomasoitus tällä alalla ja uskoisin näin, että tämä tuo tullessaan sen, että tämmöiset kyläyhteisöt, niissä varmaan tulee säilyä elinvoimainen asujamista ja sitä kautta tämmöiset kyläkoulutkin kyllä säilyttää vielä asemansa ja paikkansa. Ja voisin kuvitella, että varsinkin Nihattulan koulu tässä lähellä Hämeenlinnaa niin tulee olleen kyllä pitkään elinvoimaisena. Tännehän on muuttanut väkeä ja varmasti niin kaupungit laajemmin, mikä on niin lähellä Hämeenlinnaa, että vaikka on minun mielipide, että tämä koulu täällä jatkaa toimintaa, kun tiedän, että kunnon päättäjät on tästä asiasta ajatelleet, mutta näin kyllä tulevaisuudessa. No, minulla ei ole mitään hirveän erikoista, mutta ainakin se, että pikkusiskoni on tulossa kouluun, että kannattaa varautua. Kiitoksia Elsa ja kiitoksia Heikki kovasti näistä sanoista. Hyvä juhlayleisö! Minun nimeni on Ossi Sinisilta ja minulla on kunnia ja ilo esitellä teille Armeijan suojeluyksikön miesvoimistelijoiden valiopojat ja suomalaista perinteistä miesvoimistelua. Tänään esityksessä ovat mukana Ilkko, Heikki ja Kari. Ensiksi aloitamme esityksen perusmenytyksillä välttääksemme pahimmat venähdykset ja nyrjähdykset. Aloitamme oikea käsi ylös, taivuttamalla ruumista vasemmalle. Nyt. 1, 2, 3 ja sama toiseen suuntaan. Näin. Hienoa. Seuraavaksi kädet levälleen ja notistamme vähän polviakin. Lähtee 1, 2 ja 3. Hyvä. Seuraavaksi ja viimeiseksi venytysliikkeeksi suoritamme vielä selän venytyksiä. Tämäkin tehdään varovasti, ettei tapahdu vakavia niksahuksia. No niin, aloitamme. 1, 2 ja 3. Noin. Nyt olemmekin suorittaneet perusteellisen alkulämmittelyn ja voimmekin siirtyä tämän nykyaikaisen mukansa tempaavan miesvoimistelun pariin. Ottakaamme alkuasento. Alkaa oikealla jalalla. Ja lähtee. Nyt. 1, 2, 3. Ja sama toiseen. 1, 2 ja 3. Tämä on erittäin suosittu liikesarja nihattualaisten koiranomistajienkin keskuudessa. Hyvä juhlayleisö, lopuksi esitämme teille vielä yhden erittäin vaativan
liikeosion. Otamme hartioiden levyisen haaraseisonta-asennon. Ei noin leveitä. Nosta kädet sivulle. Aloita pyöritä ranteista. Maestro, olkaa hyvä. Suurenna pyörivää liikettä pikkuhiljaa. Suuremmaksi. Ja suuremmaksi. Ja niin, lähtee. Hyvä juhlayleisö, Alpereen suojeluystyksen miesvoimistelija Valiopojat. Sekä väestöksessä vastasi Innan maestro Sanna. Arvoisa juhlayleisö. Mä en tiedä, oliko se johdatusta vai ei, mutta Parolasta yksi kaveri äsken tuli tunti sitten meillä käymään tuolla Hattelmalan kylässä ja siinä jutusteltiin, niin se sanoi, että Raine, tiedätkö, että siellä on 100-vuotisjuhlat siellä Nihattolan koululla. Niin mä sanoin, että en ollut kyllä huomannut, mutta mä tarkoitan sillä johdatuksella, että tuliko hän tarkoituksella, että multa ei menisi tämä tilaisuus ohi. 64 aloitin täällä koulussa päivää myöhässä. Ja minkä takia myöhässä, niin mä oon armeijan kasvatti Kuopion kasarmi ja Kokkola ja panssaribrikaati siellä. Mä oon panssarien päällä hyppinyt junnuna ja nyt siellä ehkä ei sillä lailla niin vapaasti eletä kuin aikanaan. Niin päivää myöhässä muutettiin sieltä Kokkolasta ja päivää myöhässä aloitin tuolla takapihalla, niin Veikko Taipale otti iskä toi kiireesti mut autolla silloin tänne ja Veikko otti mut vastaan ja Veikko sanoi, että hän muistaa sen joka kerta sen, kuinka syvään minä kumarsin hänelle, kun me käteltiin siinä. Ja toinen ja sitten Veikon kanssa Veikko aina oli niin kova urheilija, että aina kun oltiin hiihtolenkillä, niin Veikko meni perässä ja me puuskutettiin perässä. Niin kuin edellä ja me mentiin perässä. Ja sitten vielä Toini von Santseni on toinen opettaja, joka tietysti meillä oli muitakin, mutta hänkin on täällä paikalla. Ja hänet minä muistan siitä, että joka syksy hän aina kysyy, että kuka haluaa omenia. Viedän kotiin ja sitten yksi semmoinen, mä kerron semmoisen jutun, että kun minä Ton Savolainen ja Oinas vielä, niin mä kerran englannin tunti olin, mä karkasin, meillä oli englannin tunti täällä, niin mä karkasin ikkunasta ulos ja tuli toisen kerran sisälle. Se oli, ja sitten kun täällä on kunnanjohtaja paikalla, niin hän tuolla Hattulassa oli 8 vuotta kunnanvaltuutettuna ja nyt on täällä Hämeenlinnassa asuu ja on sielläkin 5 eri luottamustehtävässä tälläkin hetkellä, niin sanoisin näille kunnanjohtajille terveisiä, että älkää ikimaailmassa lopettako tämmöisiä pikkukouluja. Nämä on lottovoitto täällä aloittaa koulun käy. Tämä on ihan...
vielä kokoonnumme kaikki myös pienet tänne vähän laulamaan teille yhdessä. Laulamme teille ensimmäisenä Jukka Salmisen laulun Tuulien teitä. Ja sitten toisena laululla me laulamme laulun, joka ainakin minun ikäpolvelleni on tuttu lapsuudesta. Tekin katsoitte varmaan monet televisiosta sellaista sarjaa kuin Bell ja Sebastian, kertoi pojasta ja koirasta. Tästä on jäänyt tästä sarjasta elämään laulu, lintu. Nämä kaksi laulua me teille esitellään. Laskematkaan meidän kaunein maan. Se saa lentää tuulien teitä. Toivon sen viulaan. Anna rauha, varjele meitä. Anna rauha, varjele meitä. Laitan matkaan toiveen kauneimman. Se saa lentää tuulien teitä. Tuilevan tarvii maailman. Anna rauha, varjele meitä. Anna rauha, varjele meitä. Laskematkaan meidän kaunein maan. Se saa lentää tuulien teitä. Toivon sen viulakan. Anna rauha, varjele meitä. Anna rauha, varjele meitä. Maailmaan me avataan, jos mennä voisin vaeltamaan. Ja voisin nähdä kaiken sen, myös paikan niin lämpöisen, mitä on ja kohtaloaan. Mikä on ollut ainiaan. Maailmaan me avataan, jos mennä voisin vaeltamaan. Ja voisin nähdä kaiken sen, viljelti ihmisen onneen. Taivateen nyt katselen, kun lentää tuolla lintu hienoinen. Se nousta korkealle saa ja näkee saulin kauniin maan. Täällä uudet metsät ihannoi, näitten pintaan heijastua voi. Miksi jäisin ikämään, kun lintu siinä lentämään? Mä lapsin annan olen vain, ja tätä tehdään
vaikka jos vaeltaa, mä voisin kauas merienkin taa. En omaa maata unohtaa, mä silti tahdon ilmoittaa. Minne vaiheissani joudunkin, taas mieli tänne palaa takaisin. Kai ne ruuhkolinnan tie, kai ne on polku varmaan kotitie. Ja mielen lämmön suuren saa, tää kaunis armas Sennerin maa. Taivaan Isä, että annoit meille näin hienon sään. Kiitän ja hiljennyn menneiden sukupolvien edessä. Kiitos sotiemme veteraanit, teidän ansiostanne tätäkin juhlaa vietetään. Kiitos entiset opettajat ja henkilökunta. Kiitos kyläläiset ja koululaiset. Ilman teidän suurta työmäärää juhla ei olisi onnistunut. Kiitos koulumme ystävät ja juhlayleisö. Kiitos vielä teille kaikille. Me nousemme lopuksi laulamaan suvivirren.